Ja mun nimeni on siis Kaarina Hughes ja sen verran tässä kertoisin omasta kannastani tähän aluefoorumiin, että olen tällainen vapaa kansalaisaktivisti. En kuulu Pro Haagaan, vaan olen siinä aktiivina auttamassa vaan kyljessä. Ja meillä on nyt 10. vuosi meneillään Haagassa. Meillä on ollut 23 foorumia, viimeinen niistä oli nyt 4. päivä marraskuuta. Ja käyntiin lähdettiin Kyösti Kaitolainen nimisen henkilön kanssa, joka oli sitten taas Hannu Korvien tuttuja. Ja minun tuttavani tiesivät, että minä olen tällaisesta kiinnostunut. Ja kun Hannu Kurki tuli samaan paikkaan, niin nämä mun tuttavat äkkiä juoksutti hänet mun luokse, että näin. Ja tästä se sitten lähti. Me oltiin Kyöstin kanssa Maunula-foorumeissa ensin hakemassa oppia ne pari vuotta ja sitten 1999 syyskuussa lähdettiin liikkeelle. Samalla tavalla, että Hannu tuli kertomaan siitä, että mitä se foorumitoiminta oikein on. Mä kertoisin ihan näistä käytännön hommista, miten meillä on sitten tehty. Siis 23 foorumia on ollut. Ja niistä ilmoitellaan Haagalainen-lehdessä, ne on nykyään myöskin kotisivuilla. Sitten minä juoksuttelen näitä paperi-ilmoituksia kauppoihin, päiväkoteihin, terveysasemalle ja myöskin porrashuoneisiin. Nykyään se on vähän vaikeaa vaan, koska on niin paljon näitä koodilukuja, ettei enää pääse sisään. Kirjasto on tietysti yksi paikka. Sitten me lähetämme postissa kirjeitä. Tällä hetkellä niitä menee 125, siis paperipostissa, ja sitten e-mailillä menee noin 60. Ne tulee henkilökohtaisesti, ja nämä osoitteet kerätään siis näissä tilaisuuksissa osanottajaluettelosta, ja siinä kysytään osoitetta ja e-mail-osoitetta. E-mail on tietysti meille halvempaa, niin pyritään lähettämään sillä. Sitten osallistujia on noin siis 30–80. Liikenne on se, joka vetää kaikkein eniten, varsinkin Elina Saarisen liikenne ja Haagan urheilutien läpikulkuliikenne ja tällaiset. Sitten meillä on muita tämmöisiä pysyväisaiheita, tietysti lähipalvelujen katoaminen Etelä-Haagasta, koska sieltä on kaupat aika pitkälti pois. Tämä sama roskaaminen, katujen hoito, puistojen hoito, nämä kaikki on ja samoja alustajia on, että Mikko Virkki on 5 kertaa siellä meillä käynyt. Ja meillä sitten järjestelyt on siinä mielessä Maunulaa vähän hankalammat, että meillä ei ole sellaista tarpeeksi suurta tilaa. Että 50 tuolia löytyy VPK:lta, mutta sitten ei enempää. Aikaisemmin oltiin työväenyhdistyksen tiloissa ja sinne saatiin ne 80kin mahtumaan, mutta Haagassa todella meillä on tämmöisen kokoontumispaikan puute. Ja tuosta kahvituksesta sitten, niin nyt viime kerralla meillä ei ollut kahvitaukoa, koska oli tullut pyyntöjä näissä palautteissa, ettei keskeytettäisi sitä keskustelua. Että se kahvi ei ole niin tärkeää, että se keskustelu on paljon tärkeämpää. Ja mun havaintoni kyllä on se, että siellä ei syntyisi kovinkaan paljon henkilökohtaisia kontakteja. Että itse olen sitten käyttänyt sitä postituslistaa esimerkiksi sellaisena, että kun olen etsinyt huoltoyhtiötä, niin olen katsonut, että löytyykö joku foorumituttu, jolle voin soittaa. Että tällaisiin tarkoituksiin olen käyttänyt. Ja palautteita ei hirveän paljon tule, niitä tulee noin 8–15. Mutta ne on ollut kyllä ihan hyödyllisiä ja sieltä löytyy sitten näitä aiheita seuraaviin. Se mikä on hyvä, niin on se, että Haagalainen-lehdessä sitten kerrotaan, mitä asioita on foorumissa ollut esillä. Ja nyt kun on tämä nettikin käytössä, niin ollaan sitten lähetetty näille nettiosoitteellisille erikseen vielä se palaute ja osanottajaluettelon, koska se jotenkin pitää yllä sitä prosessia,
koska me emme pysty pitämään noin tiheässä tahdissa niitä foorumeita. Meillä on noin pari vuodessa, 2 tai 3. Alkuaikoina oli vähän enemmän, niin koitetaan pitää niin kuin kontaktia näihin ihmisiin edes sillä, että lähetetään se palaute heille. Ja siitä sitten ne, jotka eivät ole olleet läsnä, niin näkevät, että mitä asioita siellä on käsitelty. Ja se on toiminut sillä laillakin mukavasti, että kun menee se henkilökohtainen kirja ja siinä näkyy tai lähettäjän osoite, niin ihmiset myöskin itse lähettelee sitten osoitteen muutostietoja tai sanovat, että en halua enää. Ja se on ihan, siinä syntyy niin kuin tämä tämmöinen kahdensuuntainen kommunikaatio. Jos mä hiukan kerron tässä siitä, että kuinka sitten osallistutaan, niin esimerkiksi katujen kunnossapito, niin se veti 31, puistojen kunnossapito 41 henkilöä. Ja ympäristöasiat, siis siisteys ja niin poispäin 40. Turvallisuusfoorumit on yleensä vetänyt aika hyvin, että melkein VPK-tuolit on ollut sitten täynnä 49. Siis nämä on niitä, jotka on kirjoittanut nimensä sinne listaan. Siellä voi olla muitakin. On ollut niin hyvä esiintymä. Niin on ollut. Kerran jouduttiin turvautumaan sijaiseen, mutta sekin meni ihan hyvin. Yhteisöllisyydestä 26 ja sitten tämä täydennysrakentaminen ja liikenne, niin silloin oli tosiaan 80. Silloin oli seisomapaikoillakin siellä työväenyhdistyksessä ihmisiä. Sitten mikä on ollut kiva, niin kuin täälläkin, niin miehet on ihan mukavasti mukana, että tämä aluefoorumi ei ole mikään sellainen pelkästään naisten kerran, niin kuin tuppaa monet tilaisuudet olemaan. Ja ikäjakauma on myöskin sellainen, että se painottuu sinne varttuneempaan väkeen ja tästä sattui syntymään nyt sitten leikkipuiston ohjaajien kanssa keskustelua ja he sitä sanoivat, että nuoremmalla joukolla ajasta taistelee koulujen vanhempainillat ja kaikki nämä luokan vanhempien jutut. Kaikki tällaiset ja niitä arki-iltoja on niin vähän, että kerta kaikkiaan ei aika anna myötä. Että se kiinnostusta saattaisi ollakin, mutta ei käytännön syystä vaan pääse mukaan. Mutta kylläkin niin saisi siihen työryhmään tulla enemmän. Meitä on ollut 2 ja 3 siinä sitten, mutta yritetään niillä voimilla vetää sitä eteenpäin. Ja mulla ei ole tätä niin kuin Saksasta tulevaa taustaa, mulla on enemmän tämä englantilainen ja angloamerikkalainen porukka niin kuin takana, mutta ne asiat on aika samanlaisia. The power in our hands.